Hei ja tervetuloa tänne Ruotsin suomalaisittain kanavalle. Tänään ajattelin tehdä ruokaustusvideon. Nyt on tiistai ja me ollaan justiinsa saatu Iikasta meidän ruokatillaus. Ja mä oon lastannut ne tonne pöydälle, että katsotaanpas mitä me tilattiin tällä kertaa. No niin, tässä on niitä ruokatuotteita mitä me tilattiin tällä kertaa. Täällä on, no, aloitetaanko tuosta, tortilla chipsiä, chilimakuusia tällä kertaa. Tuossa on Coca-Cola Zero. Jasmiinriisiä, käsisaippua. Ja tuossa on omenamuusia, banaania. Tätä liivaleipää, vessapaperia, 6 rullaa tällä kertaa, en mä raskinut nytkään ostaa sitä isuakaan, 24 pakkaa. Paprikkaa on tuossa, 2 eri omenia. No, makaronit oli tarjouksessa nämä, että sai 2 pakettia 28 ruunulla. Maitoa on tuossa 1,5 litran ja sitten on 1 litran purkki. Ja sitten nämä Valion Oddly Good kauramaitokahviin. Nekin oli tarjouksessa 2 jollakin hinnalla. En mä muista mikä se hinta oli, mutta tarjouksessa oli tortillaleipiä, muutama karkkipussi, kebablihaa, mistä nuorin poika tykkää. Hiehalihaa, kebab-kastiketta ja hampurilaisdressinkiä. Tämmöistä kannaa leivän päälle, semmoista viipaleita. Tzatzikiä. Ja sitten tätä kousua, tätä meillä ei ole ennen ollut, ainakaan tuo merkkistä. En muista, onko joskus ollut jotakin eri merkkiä ehkä, vaan sehän on hyvä. Hampurilaisleipiä, kinamiksi, siitä minä tykkään. Tässä on kannaa, paistettua ja viipaloitua kanaa, kebabia. Tuonne vaihto, kun nuori poika oli tilannut 2 tuommoista, tai toinen oli kanaa tuommoinen kebabi, niin se kanakebabin on vaihtanut tuohon eri merkkiin. Snickers-jäätelyä ja sitten 2 tuommoista valmis pizzaa tuon nuorimman pojan ja tuo vegetaale on ominon. Jo tässä kai ne taisi olla tämänkertaiset ruokaostokset Iikasta. Mä kirjoitan sen hinnan taas tuohon, jos mä muistan. Ruokatillaus se tuli maksaa, otta mä otin esille tuohon 934,52 ruunua. Tuli maksaa tällä kertaa. Että on se kyllä ruoka kallistunut hirviästi. Että mä yritän aina kun on tarjouksia, niin tilata ja ostaa semmoista mitä kuitenkin tarvitsee. Me tehdään tänään takkoja iltaruoksi. Tuli paketti tänään Claes Olssonilta, kun mä olin tilannut 2 pientä vehettä. Iso laatikko. Ja kun aukasin sen, niin siis niillä ei varmaan ollut pienempiä laatikoita, mutta tämähän tuntuu vähän turhalle. 2 ihan pientä vehettä täällä laatikon pohjalla. Vessaan piti ostaa uusi tommonen, mikä tuo... tuohon hannaanko, se oli mennyt rikki. Ja sitten samalla kun mä sen tilasin, niin mä näin tuommoisenkin. Tuo näytti hyvälle, ettei mene tukkoon ne viemäriputket. Mutta oli kyllä iso laatikko, noin pienelle vehkeelle. No niin, se oli tämän päivän video. Kiitos oikein paljon kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Niin ja muuten
olisi oikein mukava, jos haluaisit tilata mun kanavan. Kiitos. Hei hei!